mahdollisuuksia. Tai sitten tietenkin kun on hyvät avoimia kasvatuksia, niin ne on ollut ihan vaativia. Ja se racingin on semmoista houkuttelua, että yksi siellä ja yksi täällä. Se on aika simppeliä varmaan tulee olemaan. En tiedä. Google antaa kaikki. Niin, se on sen näköinen, että laittaa kaikki. Kaiken kapasiteetin tähän ottaa pankkiin. Rauha, ei tarvi mennä liian lujaa. Se on parantunut hirveän. On. Hyvä. Se kolmorossa pissillekin on niin roppia. Superhyvin ratsastettu, no jos. Kyllä kuitenkin askel. Niin. Ihan älyttömästi. Se kuitenkin osaa sitä hommaa. Kato kun Ankihan on hirveen päättäväinen ratsastaja. Etäisyyden. Ankihan ratsastaa etäisyyden. Niin, hän ratsasti. Joo. Ja sitten kato, se on tommonen näkö niin oikein niin. Päättäväinen. Sehän sopisi sille ihan helvetin. Ja tämmöistä mä en uskota siellä ei saata mitään. Minäkin. Se on tosi hyvä. Anki on todella hyvä.